En kyllä ajatellut alun perin, että lähtisin politiikkaan. Et jotkuthan on ollut nuoresta asti niin kuin tosi paljon mukana. Mutta mulla tämä oikeastaan meni niin, että mulla oli semmoinen elämäntapahtuma, mikä muutti mun elämän suunnan. Et kun mä olin yläasteella, niin meillä oli koulusurma meidän koulussa. Ja sitten myöhemmin kävi ilmi, että se aiheutuu siitä, että tämä kouluampuja ei saanut mielenterveysapua, mitä hän oli hakenut. Ja sitten huomasin, mitä pidemmälle kasvoin, että kun itsekin ja kaverit tarvii niitä mielenterveyspalveluita, niin kukaan poliitikko ei oikein ajanut niitä kunnolla. Niin sitten mä päätin, että okei, no ehkä mä alan itse ajaa niitä, ja siitä sitten se lähti eteenpäin.